Okei. Sebastian ja Janika, minkälaiset fiilikset teillä on nyt tämän vuoden aikana ollut tai vajaan vuoden aikana talosta ulos tulon jälkeen? Me päivitettiin just kuva tonne Facebookiin, että meidän tarina päättyy tänään. Että fiilis on ollut ihan hyvä ja nyt mitä lähemmäs tätä uutta kautta nyt tultiin, niin sellainen haikea olo. Se virallinen voittajatitteli lähtee nyt siirtyy seuraavalle sitten. Te tulitte tosi hyvin toimeen talossa. Mitäs teidän välillä synkkaa talon ulkopuolella? Todella hyvin synkkaa, että mehän vieraillaan jatkuvasti toistemme luona. Janika käy Oulussa ja mä käyn Helsingissä ja me ollaan edelleenkin ihan sydänystäviä. Se kanto, mitä siellä talossa oli, se oli täysin aitoa. Sebastian on tehnyt mulle runonkin nyt, mutta se ei ole lukenut sitä vielä mulle, kun mä kuulemma tihrustan sitten. Sillä ei saa meikit levata nyt, kun tätä lähetystä varten. Ihanaa. Eli te olitte ihan aitoja omia ittejänne talossa ilmeisesti. Minkälaisia olette, jos kuvailisitte toista henkilöä? No, haluatko aloittaa? No, mä voin aloittaa. Sebastian on kyllä niin uskomaton ihminen, että mä en ole ikinä tuntenut ketään vastaavaa, että se on niin hyvä ja kiltti kaikille ja taitava. Ja mä en voi vaan ihan täydellinen. Voi ei, mitä mä tajan. Mä sanon, että Janika on tosi lempeä, se on pehmeä, hyvä, sydäminen ihminen, joka tarkoittaa hyvää kaikille. Ja Janika on suora ihminen, se sanoo niin kuin asiat on ja se on myöskin täysin oma itsensä, aiheuttaa se mitä tahansa reaktiota ja siksi mä tykkään Janikasta niin paljon, että tavallaan se ei yritä esittää yhtään mitään. Onko teillä viimeisiä terveisiä vielä talon menijöille nyt? No ainakin itse voisin sanoa blogissa, josta kirjoitin sitä, että niiden kannattaisi haastaa isoveli. Se on mahdollista. Eli siellä kun on niin monta ihmistä, ne muodostaa keskinäisen draaman ja dynamiikan keskenään, niin ne voi uhkailla isoveli, että jos vaikka 5 asukasta lähtee kerralla talosta pois, jos vääryydet ei korjaannu, koska ei isoveli voi paikata niitä millään. Eli kannattaa oikeasti niin kuin ottaa hyötyjä ilo irti. Joo, ja mulla olisi semmoinen neuvo, että kannattaisi miettiä, mitä sanoo ja miten sen esittää, koska esimerkiksi mustakin tuli... Kun mä kerroin siellä silloin talon alkuvaiheessa, että mä oon 100-prosenttinen hetero, mutta mä oon ollut naisen kanssa rahasta, niin mä viittasin sillä asialla siihen, että mä oon Helsingin seksibyssön messuilla tehnyt tyttösoun palkkaa vastaan, enkä sitä, että mä olisin myynyt seksiä naiselle. Niin että tavallaan se, että miten kertoo ne, että sanoo ne asiat niin kuin ne oikeasti on, eikä mitään kielikuvia sinne päin, koska siitä voi tulla ihan vääränlainen kuva sitten. Kiitos oikein paljon teille molemmille ja hyvää syksyn jatkoa. Samoin. Kiitos. Onnea asukkaille. Kiitoksia.